nämä veteraanit, jotka ovat siinä eturivissä, edustivat sitä 50-luvulla. Minä omasta puolestani toivotan teidät kaikki nämä ystävät ja myöskin teidät arvoisa yleisö tervetulleeksi tähän harvinaiseen painitapahtumaan, ja sen avaa Teoren keskittymän piirin puheenjohtaja ja liittoneuvoston puheenjohtaja Kalevi Uli. Ole hyvä. Toveri Jyväskylän kaupunginvaltuuston puheenjohtaja, kaupunginjohtaja, 50-luvun painiveteraanit, painijat, hyvä painiyleisö. Tämä tilaisuus, joka nyt ollaan avaamassa, on luonteeltaan paitsi uusi, myös historiallisesti merkittävä. Tämän päivän urheilu kaikessa tieteen, tutkimuksen käytössään kääntää katseensa taaksepäin hakeakseen kokemustietoa menneisyyden loistavista painiurheilun saavutuksista. Tähän on kaikki aihe, koska juuri joukkuepainin tavoitteet, ideologia, sanoisin koko filosofia, saattaa tuoda tervettä aineesta nykyurheilun laajemmallekin kuin vain painiurheilun toiminnallisiin tavoitteisiin, nuorisokasvatuksen periaatteisiin. Silloin, kun painitantereella mittelevät ryhmät, painijoukkueet, jokainen joukkue on yhtä vahva kuin sen heikoin lenkki. Jokainen joukkue menestyy joukkueessa vallitsevan ryhmähengen, yhteishengen, aatteen, painiaatteen ollessa vahva ja vakaa. Näin ollen olen iloinen piirimme puolesta, että painiturnaus voidaan virittää käyntiin täällä Jyväskylässä näissä erinomaisissa puitteissa, ja toivon, että tämä kamppailuviikonvaihe tulee tuomaan mukanaan uutta toiminnallista motivaatiota koko Jalon ja liittomme toiminnan kannalta parhaimman urheilun saavuttamiseksi aina kansainvälisiin mainetekoihin. Näillä ajatuksilla kiitän järjestelijöitä, kiitän valmentajia, joukkueita, kaikkia mukaan tulleita ja julistan painikilpailun avatuksi. Tekniikka pelaa jälleen. Kun on kysymyksessä tällainen arvokas tapahtuma paikalla urheiluvoimaa vuosikymmenien takaa, niin on paikallaan suorittaa eräitä muistamisia. Siinä teidän edessänne on eräs Suomen vahvimmista painijoukkueista vuosilta 1953
uhrasi kauneimmat kesäpäivänsä reissaamalla ympäri Suomea, ja nämä otteluthan painittiin kesäaikaan eri paikkakunnilla, ja noita otteluita kesän mittaan tuli joku 5, 6, ehkä 7kin. Mutta me olemme nykypäivässä ja meillä on tilavat paikat, missä me painimme. Meillä on 3 mattoa täällä käytettävissä ja näin me painimme nämä ottelut sitten yhdellä kertaa. Se, että tällainen painiturnaus on jälleen herätetty henkiin, vaatii aina sen liekin puhaltajan. Puhaltaja on tällä kertaa ollut Teollinen Keski-Suomen piirin toiminnanjohtaja Leo Cruz. Vaikka hän on innokas pallomies, niin hän on myöskin ymmärtänyt hyvin paljon painia. Hänen johdollaan myöskin painitoiminnan harrastaminen ja eteenpäin vieminen Teollinen Keski-Suomen piirissä on ollut mahdollista ja siihen on ollut hyvät tilaisuudet. Sen vuoksi me haluamme ojentaa Leo Cruzille tämän T-lehdistön mitalin. Se on omistettu numerolta 1 ja kaiverrettu nimenomaan tätä tilaisuutta varten. Minä pyytäisin, että sinä Leo tulisit tänne ja minä neuvotan sinulle tämän mitalin. Ja käytän tässä myöskin tilaisuutta hyväkseni erääseen toiseenkin muistamiseen. Me painiseuroissa kasvatamme poikapainijoista tulevia mestaripainijoita. Mutta aina nämä meidän kuviot eivät pidä paikkaansa, mutta toivomuksena tietysti on niin, että me jollain tavalla painin pariin näitä nuoria kavereita saisimme jäämään, ellei oma kilpailuura kiinnosta, niin painikentässähän riittää työtä yli kyllin. Näin myös minä ja minun seuratoverini ajattelivat vuonna 1963. Seurassa oli silloin 2 poikapainijaa, Hannu Kiminkinen ja Juhani Jaarinen. Tänä päivänä Hannu Kiminkinen on taivaltanut pitkän pätkän painiurheilusarkaa ja hänen kipuamisensa, jos voisi käyttää tuota sanaa, on ollut fantastinen. Tietysti sen seurauksena, että kun mies osoittaa kykynsä kaikella eri tavalla, hänet myöskin huomioidaan, häntä myöskin kuormitetaan ja Hannu Kiminkinen toimii tänä päivänä niin seurakuntaan toiminnanjohtajana, piirissä, liitossa. Hänen kätensä alla on Teolan painitoimintaa hyvin suurelta alalta. Mutta mikään hyvä ja kaunis ei kestä ikuisesti. Muutkin ovat huomanneet, että Hannu Kiminkinen on hyvä ja pystyvä. Ja senpä vuoksi me olemme surulla saaneet kuulla, että Hannu Kiminkinen on nimitetty Savon piirin toiminnanjohtajaksi, joka alkaa tulevan kuun 1. päivä. Toki me olemme Hannun puolesta iloisia, että hän on tällä tavalla saanut hänelle mieluisan ja tätä alaa käsittelevän työpaikan, jossa hän voi toteuttaa itseänsä, sitä valtaisaa energiaa, joka hänen takanaan on. Tietysti painiseura on siitä murheissaan ja suruissaan, mutta me kuitenkin ymmärrämme. Sen vuoksi me haluamme ojentaa Hannulle näistä vuosista seuran kultaisen ansiomerkin, joka annetaan vain 50 vuotta täyttäneille seuran jäsenille ja erikoisissa tilaisuuksissa. Ja tällainen poikkeustapaus, joka tänään täällä on juuri nimenomaisesti Hannu Kiminkinen.
Minä pyytäisin Hannu, että sinä kävelisit tuonne keskelle mattoa. Ja minä tulen olentamaan tämän merkin sinulle kaikkien meidän seuraväkemme puolesta ja samalla kiittää sinua erittäin arvokkaasta työstä niin seuralle, piirille kuin liitollekin. Ja seuraavana vuorossa on tuo Rauno Mäkinen. Hän haluaa ojentaa jokaiselle joukkueelle Teolan Keski-Suomen piirin tämän edustuspiirin vietäväksi piirin painijaoston pöydälle sinne, että se on siellä aina nähtävä, että tällainen joukkue on esiintynyt ja käynyt kylässä Keski-Suomessa. Ja kun kerran tässä on kaikennäköistä seremoniaa pidetty, niin käytämme tilaisuutta hyväksemme erittäin harvinaisen saavutuksen muistamiseen. Nimittäin tuossa Tikkurilan joukkueessa, Suur-Helsingin joukkueessa paini sellainen tikkurilainen kuin Esa Murtaalo. Ja jos te arvoittaani olette seuranneet sanomalehtiä, niin olette varmaan panneet merkille, että tulee Esan nimi komeille ja siellä palkintoluettelossa hopeamitali paikalla, joka on varsin menestyksekäs ja oiva saavutus. Ja me haluamme täällä nyt tässä tilaisuudessa ojentaa Esalle tuollaisen painijan katsaan kiitokseksi ja osoitukseksi siitä, että me arvostamme hänen saavutustaan mahtavasti. Olepa ystävällinen. Ja jos minä pyytäisin tässä vaiheessa Kalevi Ulinia tänne kuuluttajaluokse, me haluamme ojentaa näille veteraaneille, joilla nyt näitä tällaisia P-lehdistön mitalleita on 4-5 kappaleet mieheen, mutta annetaan tämä uusikin turneen mitalli. Ja jaetaan tuossa nimissä vaan ihan minkäännäköistä järjestystä tuntematta, mutta minä luen näitä nimiä teille täällä. Tässä 50-luvun joukkueessahan paini miehiä etupäässä Suolahdesta ja Äänenkoskelta. Se oli se painin mahtipaikka ja sieltä hallittiin Teolan Keski-Suomen piirin painia, mutta kyllä sieltä hallittiin myöskin Suomen painia. Ja te varmaan hyvin olette sieltä jo tunnistaneet rivissä, kun he ovat nuo mitallinsa saaneet, niin minä pyydän, että pojat astuisivat askeleen eteenpäin, kun minä täältä kiljaisen. Ja tietysti meidän henki ja sielu ja selkäranta oli Iivar Kaklin, Suolahden Urho. Oli Koppulainen, Äänekosten Uima. Riemu Koikkalainen, Koskensalmen Pojat. Kalle Oksanen, Äänekosten Uima. Tausta Liitonen, Äänekosken Uima.
Vilja Laulainen, Suolainen Urho. Maria Vytönen, Suolainen Urho. Hannes Neili, Jyväskylän Veijo. Petti Petro, Maajärven Kuopi. Jalo Ovel, Jyväskylän Lovi. Kalevi Vesander, Lievestuoreen Toinen. Olavi Suomi, Äänekosken Huima. Ja minä, Kauko Jalkinen, edustin silloin Vaalekosken Vuotta. Täältä puuttuu meidän joukostamme Onni ja Väinö Akkarainen. He ovat sellaisen tilaisuuden edessä tänään, että eivät voineet missään tapauksessa siitä olla pois, mutta me laitamme heille terveisiä. Samoin Otto Tikander on pois. Otto edusti Äänekosken Huimaa ja Kaarlo Vesikukka edusti Säädätselon Rientoa. Ja joukostamme on pois Pentti Hämäläinen ja Pentti Vytönen, jotka molemmat edustivat Suolainen Urhoa, olivat 50-luvun huippupaikkoja. Tällainen oli tämä joukkue. Hetken kuluttua me saamme nähdä, millaisia ovat tämän päivän joukkueet. Täällä mukana painivat Kymenlaakso. Jos pyytäisin yhtä Kymenlaakson edustajaa kumartamaan sieltä. Näin Saimaa. Näin Suur-Helsinki. Tampere. Oulu. Ja tietysti tuo isäntäseura Keski-Suomi. Tuossa tuomareiden päällikkö kävi ilmoittamassa mulle, että olet taas tehnyt yhden lapsuksen, ja kyllähän se totta näin onkin. Kun on jäänyt tästä porukasta esittelemättä Unto Nasse Hämäläinen, joka oli silloin Äänekosken Huimaa. Minä pyydän Untolta kovasti anteeksi, ja tuskin hän nyt minua kovin kovasti tästä rytkyttääkään. Siis tällaiset olivat joukkueet, ja tietysti joukkueita varten myöskin, tätä kilpailuja varten täytyy myöskin olla tuomarit. Ja minä uskoisin, että meidän on viisainta esitellä nämä tuomarit sitten ottelujen alkaessa, koska tuolta takaa on vähän vaikea lähteä. Minä pyydän, että orkesteri aloittaa marssin. Iiverillä puheenvuoro. Kyllä sitä lähtee vielä vanhankin kurkusta, eikä tarvitse nitroja. Joska sitten marssittaisiin.
ja Ari Härkönen Suur-Helsinki. Ja näin ovat ottelut alkaneet. Siis Matto Lyksan on tuolla teistä katsoen vasemmalla. Ja siellä Outi Lindgren ja Tomi Kymäläinen, siis Oulu ja Saimaa. Tässä meillä on 2 ottelua Keski-Suomi ja Suur-Helsinki. Ja siellä vastaan Ari Liikka ja Ari Härkönen. Ja tuolla Kolmen ovat vastakkain Kymenlaakso Tampere. Ja siellä Ismo Mämesäkin saa tuoton voiton, koska Tampereen edustaja oli Ari Valtoinen ja hän ei voi näin sinne osallistua. Siis Ismo Mämesäkin saa luovutusvoiton. Ja tänne Matolle 3 luovutusvoittojen sarja jatkuu. Siellä sarjassa 52 kiloa Kymenlaakso saa luovutusvoiton, koska Tampereelta puuttuu tästä sarjasta edustaja, eli Marko Vahva saa näin luovutusvoiton. Ja samoin käy sarjassa 57 kiloa. Kymenlaakson Miro Lundqvist saa luovutusvoiton, koska Tampereelta puuttuu tästäkin sarjasta edustaja. Ja näin pääsemme ensimmäiseen otteluun tuolla Matolla 3, ja se tapahtuu sarjassa 62 kiloa. Jari Mainila Kymenlaakso ja Petri Kuolamäki Tampere. Ja tässä Matolla 2 on tapahtunut ratkaisu. Ari Härkönen on ottanut ylivoimaisen pistevoiton Ari Tikasta ja näin Suur-Helsinki johtaa 1-0. Ja tässä Matolla 2. Siirtymäsarjaan 52 kiloa Keski-Suomi Jaska Seppänen. Ja Suur-Helsinki Harri Pakki.
15. Ja näin Keski-Suomi Suur-Helsinki-ottelussa Helsinki johtaa noin 2-0. Siirrymme tässä keskimatolla sarjaan 57 kiloa. Pentti Vilmola, Keski-Suomi, Esa Murtoado, Suur-Helsinki. Ja ilmeisesti tuossa muistamistilaisuudessa me unohdimme kertoa, että missä hän oli hopealla, eli Lukioiden helpotetteluskilpailu. Siis tässä matolla 2, joka on tässä keskellä. Pertti Ilmola, joka edustaa Keski-Suomen joukkuetta, ja Keski-Suomihan paini tässä ottelussa punaisella trikoolla ja Suur-Helsinki sinisellä. Ja Suur-Helsinkiä edustaa tämä meidän Kirkos Tähtinen Esa Murtoado. Ja täällä matolla 3, Kymenlaakso, joka painii punaisella trikoolla ja Tampere sinisellä. Ja ykkösmatolla Oulu painii punaisella trikoolla ja Saimaa sinisellä. Ja näin Pahtamaa siirsi Oulun jo 2-1 johtoon Saimaata vastaan, kun seuraava ottelu. Käydään sarjasta 62 kiloa. Joululuokkainen Oulu ja Kari Punainen. Ja Raimo Vilhola sai Kari Sininen.
Ja täällä matolla 3 on ylivoimaisella pistevoitolla voittanut Sakari Kaakkolahti Reijo Lohmannin ja tilanne täällä Kymenlaakso-Tampere-ottelussa on 4-1 Kymenlaakson eduksi. Kun siirrymme sarjaan 74 kiloa. Marko Leppänen punaisessa rikossa edustaa Kymenlaaksoa. Ja Ari Artama rikoo siniset ja edustaa Tamperetta. Ja tilanne täällä siis 4-1 Kymenlaakson tuloksessa. Ja tässä keskimatolla Tervo Kettunen loukkaa jalkansa ja Juha Virtanen tasoittaa nyt ottelun 1-3. Siis luovutusvoitto. Ja siirrymme tässä keskimatolla sarjaa 68 kiloa. Jukka Toppanen, punaiset rikot ja Keski-Suomi. Jari Härkänen, Suur-Helsinki ja Trikooväri sininen. Ja tilanne siis tässä keskimatolla. Suur-Helsinki johtaa pisteen 3-1. Tuo 50-luvun joukkue, joka teille tuossa esiteltiin ennen kilpailujen alkua. Heidän valmentajansa liiton portaassa istuu tuolla minusta katsoen oikealla. Hän on siellä lehdistöpöydän takana. Veikko Tarvainen, joka silloin valmensi juuri näitä miehiä, jotka olivat tässä joukkueessa mukana. Siinä hän oli olympiakävijöitä, eurooppamestareita ja niin poispäin. Veikko Tarvainen, nousette hetkeksi ja ymmärrätte. Me taputamme sinulle sitten. Hänen sanontotapansa siihen aikaan on, että ottakaa vielä totena alle. Ja näin päättyy tuo ottelu. Ensimmäinen jakso tuolla matolla 1, siis Jouni Luottonen ja Raimo Virtanen. Ensimmäinen jakso ottelussa Marko Leppänen, Ari Artama, se päättyy tasapisteen 1-1.
Ja tässä matolla 2 tapahtuu. Jukka Nokkanen seljättää Jari Härkäsen ja tilanne on tällä hetkellä tässä matolla 2, Suur-Helsingin johto 2-3. Peli kiristyy. Kun siirrymme täällä sarjaan 74 kiloa. Jari Sivonen, Rikot Punaiset ja Keski-Suomi. Juha Jokinen, Suur-Helsinki ja Rikot Sinne. Joo, tässä matolla 3 on vaihtuneet jo ottelijat, ei ole odotettu edellisen ottelun voittajaakaan tänne. Mutta siellä kuitenkin tällä hetkellä painivat tutut naamat Harri Eerikäinen ja Kai Ikäraikon. Harri Eerikäinen edustaa Kymenlaaksoa ja Kai Ikäraikon Tampere. Kuka voitti tuon sarjan 74 kiloa ottelua? Marko Leppänen. Kiitoksia teille. Ja tässä matolla 2. Juha Jokinen käytti vilpiksi ja tonsteja Jari Sivosen lyönnin aikana. Ja näin hän saa siitä varoituksen ja joutuu uudestaan alle matkoon.
Matolla 1. Tapio Sipilälle varoitus, se oli toinen hänelle. Ja näin hän joutuu mattoon ja Mika Liskarilla on tilaisuus sitten tasoittaa. Tämä 3 ottelusarja on painittu tässä, niin me pidämme 10 minuutin mittaisen väliajan ja sen jälkeen jatkamme seuraavalla. Selkävoittaja Juha Jokinen ja tilanneottelussa Keski-Suomi Suur-Helsinki on 2-4. Ja siirrymme tässä keskimatolla sarjaan 82 kiloa. Keijo Hakulinen, Keski-Suomi ja punaiset rikot. Keijo Härkänen, Suur-Helsinki ja trikooväri sininen. Ja Matola 1. Ja tässä Matola 2. Ensimmäisen vakuutuksen sai Teijo Hakulinen ja nyt on
Hyvä Malinen. Päästikö äiti? Sydney!